kohta nähdään miten käy. Tänään lähdetään hakemaan ekoja jäitä. No niin, viimeinen pätkä. No niin, Leo, miltä tuntuu? Kyllä hienolta. Aurinko paistaa ja ainakin toi lammikko on jäässä. Katsotaan nyt kuinka käy. Ensimmäiset vedot. Plus 6 senttiä. Täytyisikö kuule oikein mitata? Kyllä varmaan tarvitsee. Mulla jäi muuten kilometrit laittamatta. Joo, mulla on. Joo, ei tänne ole kyllä asiaa. Se hakee tossa alla. Joo. Tää oli vähän paksumpaa tää aloitus Oli. tässä. Luistellaan kuitenkin. Ei tää nyt tosiaan koko järveä ei tänään vielä kierretä, mutta rantoja päästään. Eli ideana nyt käydään kokeilemaan päästäisikö tosta yli, mutta voi olla vaikea. Tää ei mitään. Tää on ihan tyhjää täällä. Heinikko on huonoa. Aina huonoa. Ja tää on muutenkaan Ohutta. Joo, halkeama lähti hyvin. Kyllä. Hienoahan se taas on. Tällä matkalla ei voi kauheasti kehua luistelumatkalla, automatkalla sen sijaan, mutta päästiin luistelemaan. Mitäs Leo nyt kokeillaan? Taas toivo rikkaana seuraavalle järvelle. Oliko tää Vähäjärvi tällä kertaa? Mitä, että se on sen 48 milliä. Lupaatko, että 48? En taas. Sinnekö pitäisi taas mennä? Tää rantahan on hyvin jäässä. Onpa heikko jää muuten. No, huonosti kävi tällä kertaa. Ei tullut sitä ensimmäistäkään askelta sinne järveen. Mutta kuuluu lajiin. Kyllä, 30 milliä jäänpaksu. Seuraavalla sitten. Kauden aloitus parasta mitä voi olla. Kyllä, herkkua. Sitten siellä joku 2 senttiä. Niin on. Että mistä tossakin niinku koittaa. Se täytyy tarpeeksi kaukaa edes päästä koittaa. Niin, siellä nyt on. No ei sinne pääse. Tässäkin on vettä aika lailla. Tuolla olisi tommonen vähän parempi ehkä toi kangas. Kyllä. Me ollaan vähän väärässä paikassa. Tästä pääsee piikkaamaan, jos pääsee. No on se nyt. Siellä on ihan kunnolla jäätä. Tossa on hyvä. Siellä on paljon jäätä. Siinä ei oo. No mut siellä on. One small step. For Leo. Kyllä. Kyllä. Joku raja siinä Tässä on vähän erilainen kaista tässä rannassa. on. No, mutta jäällä kuitenkin. Alkeilee kyllä, mutta ei pahasti. Ojan suu. Joo, vähän heikkenee tänne. Joo. Ei ehkä päästä tästä ohi. Harmi.
Pieni oja. Oja. Joo, loppuu siihen. Siinä ei ole montaa senttiä. Ei jos on Meneekö ohueksi? se vähän äärimmäisen lähellä, että pääsis jatkaa. Varman tuntusta hajareitin. Vähän sillä upottava. Näin. Pitäisikö mennä luistimet jalassa autolle saakka? Lupaavaltahan se näyttää taas kerran, että tutkitaan. On ainakin luistimet jo jalassa. Melko köykäisellä. Tässä ei paljon. Ei sentään. Hyvä tähän. Kyllä, joka sekkiä. Mitä se vaikuttaa? Nyt on päivän paras jää. Kyllä se toi huolellinen karttatyöskentely, niin sen ansiosta löytää tämmöiset helmet. Noniin. Aika tutulta näyttää. Joo, kohva teräs se on. Mitäs Leo, tää nyt on tuntunut? Nythän on päivän paras järvi ja ihan yli odotusten. Varmaan luisteltu jo 6-7 kilometriä. Joo, yllättävän paljon päästy kyllä ja järveä tähän saakka ympäri ja katsotaan toivottavasti loppuun saakka, mutta ei voi tietää. Aika läheltä sitä kierrettä. No niin. No, kyllä taas kannatti. Ei olisi aamulla arvannut, että näinkin iso järvi on luisteltavissa. Ei ois. Oliko tää Mulkun kierto sitten? Mulkun kiertohan tää oli. Ollaan kyllä taajamassa kirkolla. Kirkolla ollaan, joo. On hienoa. Jouluvalot ja tähtiä. Mitäs nyt sitten? Täällä ollaan päivä loppu ja tällainen näin, niin miltä näytti tää ensijäät? Ensijääthän näytti hyvältä, mutta tämä ruokapuoli on ollut heikko tähän saakka. Nyt sekin näyttää paremmalta. Tänään ei ole kauheasti syöty. Ei, nyt se alkaa. Mikäs meillä on täällä nyt on? Uskomatonta. Pohjanmaata kierrettiin ja Pirkanmaalla on luistelujäät tässä ihan kotikonnuilla. Hämmentävää. Mustalle jäälle.